Original Cast episode 20. Tänään meillä on vieraana Sami Tuovinen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mä en susta juurikaan mitään tiedä. Oon sua vähän haamuillut, seuraillut. Oot hurjan kokoinen ukkeli. No. Niin lähdetään vähän kaivelemaan, että kuka on Sami Tuovinen? Mistä sä tuut? Mistä tää kaikki on lähtenyt käyntiin? Ei mennä ihan sinne sikiötasolle historiaa, mutta lähdetään sitten, että mistä sulla on niinku syntynyt, tai osaatko hahmottaa, mistä sulla on syntynyt into bodaukseen tai semmoinen niinku ajatusmalli, että sä haluat olla iso ja mahtava, koska mä osaan osoittaa sen aika hyvin sormella. Että mä katsoin lapsena sitä Dragon Ball C-animaatiota, mä fanitin sitä, ja se on niinku selvästi kehittynyt sieltä semmoinen ajatus, että mä fanitin lihakseni. Osaatko osoittaa, että mistä sä niinku lähti käyntiin kaikki tämä? No varmaan ihan ensimmäistä tuli sitä, että pikkupentua tuli katsottua isä ja eno punttastolla. Meillä kotona meillä oli semmoinen puuvarasto, missä ne tekivät penkkiä, haavista ja kaikkea. Sitä tuli seurantua ja sen jälkeen sitä rupesi itse opettelemaan siinä perässä. Ja äkkiä sitä oltiin se kuntosalilla. Ja kuntosalilla kerran näin tuommoisen bodarin, kun en tiedä, tiedätkö se, mutta Mauri Pappa Heikkinen. Kyllä. Ja hänet näin siellä, niin siinä oli semmoinen lihaa sen verran, että toi olisi ihan mukava tavoitella. Ja siitä sitä ruvettiin treenailemaan, mutta en mä missään mielessä ollut siinä vielä podauksesta kiinnostunut, että ehkä se eka kerran, kun näin Marko Savolasen toi returni, se joo, pätkä, joo, niin siitä tuli varmaan semmoinen, että okei, että haluaa olla isokin. Okei, minkä ikäinen sä oot? 31. 31, melkein sama ikäluokka olla jo. Eli no, missä vaiheessa sit aloit jumppailemaan siellä faijan varastolla tai siellä? No siis ihan pikkupentuna. Ihan lapsesta asti pyörinyt. Joo, joo. Siis mä muistan ekan kerran, mä olin 10 taisi olla, niin mä nostin 55 kiloa penkistä ja mä, se oli niin se ensimmäinen saavutus siinä. Että jumala, siellä, se on ihan hyvä tulos 10-vuotiaana. No on se, no, sen ikäiselle niin kyllä. Mutta tuli tehtyä paljon kaikkea punneruksia, juostuja, niin on ollut semmoinen yliaktiivinen lapsi, niin sitä kautta sitten treenannut aika paljon. Joo. Oliko sulla jotain muita lajeja sitten, jääkiekkoa tai tällaista? Jalkapalloa pelasin ja jotain yleisurheilua tuli kokeiltua, mutta jalkapallo oli lähinnä. Ja mutta pikkupaikkakunnalta kotoisin, niin siellä ei oikein mitään joukkueita ole, niin ei ne joukkuelajit sitten oikein napannut, sitten tuli siirtyä tuo yksilöurheilu. Ja minkä ikäisen sä alkoi muuttumaan sellaiseksi, niin kuin, vähän sanotaan vaikka, että tavoitteelliseksi treenaamiseksi? Lukiossa sitten 16-vuotiaana tuli aloittua uudelleen sitä punttia, ja sitten oli kun mä 17, niin toi voimanosto seuran valmentaja kysyi, että oletko miettinyt, että haluaisitko penkkipunnertaa niin kisoissa. Sitten minä, että no voin sitä kokeilla ja samana vuonna sitten oltiin SM Brunssilla siellä. Ja eikö se oli penkkikisa ihan peruspenkki? Joo, penkkipunnertaja on alun perin, että sitä mä kisasin ja mä en nyt muista vuosia, mutta olen siinäkin Suomen mestari ollut ja tehnyt Suomen ennätykset. Että no nyt kysytään, paljon se penkki on? 2020 minä otin kisoissa. Paljon mä olin? Mä olin alle 2-3 vuotta, se mä muistan paljon. Mä olin 21 vai mitä? Joo. Pajalla, penkkipajalla. Ravinnan 180 olin silloin. Että joo, joo, joo. Eli oot sä enemmän sitten punnertaja kuin vetäjä? No siis kyllä mulla voima tarttuu joka suuntaan. Okei. Okay. Et sellainen, mutta Mutta joo, penkki oli aina lähellä sydäntä, se tuli tehtyä paljon silloin. Että joo. Itsellä on myös tällaiset ihmeet T-Rex-kädet, että mä oon hyvä punnertaa, mutta auta armiossa, kun koet tänään vittu vetää jotain. Joo, niin sä oot kyllä kova punnertaa, mä oon kattonut jotain videoita, että sä otit aika paljon ravinnakin. Joo, mä siis teen kaikki pystypunnerukset, kaikki, niin ne liikkuu tosi hyvin, mutta sitten kun mennään vetämään ja soutamaan, niin ei se oikein tahdo liikkuu sitten samalla tavalla. Okei, sit alkoi reenaaminen lukioikäisenä penkkipunnerukset. Missä vaiheessa sit alkoi tulee kehonrakennus silleen, että sä lähdet niin kuin oikeasti niin kuin miettimään niin kuin ruokavalioita ja niin kuin diettejä ensimmäisiä? No sen jälkeen, kun penkkipunnerus loppui, eli mulla katkesi toi ojentajan jänne tuolta, niin sitten mä ajattelin, että nyt pitää tehdä jotain muuta, ja sitten ruvettiin podailemaan, ja Tuukka Heikkisi otin äkkiä sellainen yhteyttä, ja sitä kautta sitten siirryin tuohon Classic Bodybuildingiin, ja kisailin siinä pari kertaa. Joo, joo. Ja 2000, minun kanssa oli 2013 ehkä. Sitten 2014 nuoresta iästä lähtenyt ihan. Oh, joo, kyllä. Ootko 91, eikö 91? 91, joo. No niin. Aika nuoresta iästä sitten ollut niin kuin lavalla ja ollut laissa mukana isosti.
Joo, silloin. Mitä oli, 2-3 vai 2-2, mitä mä olin, kun mä kisasin ekaan kerran CBBssä. Ja sitten siitä pari vuotta ja sitten kisasin yleensä myös CBBssä. Oli 5 silloin. Sitten pidi pitkä kisatauvo. 2016 oli ne ja sitten 2020 kisasin seuraava kerran sitten Kehossa. Ja tää oli, sä oot kerran ollut Kehorakennuksessa nyt? 2 kertaa. 2020 oli ne 7. ja 2021 oli sitten 4. Joo, ja nyt sulla on sitten vähän pidempi offi tässä alla, mitä mä oon joo, nähnyt. Nyt on tämän vuoden pitänyt offia sitten, että joo. Mutta on mennyt ihan vituiksi. No, se laji kuuluu kyllä vähän mun mielestä, niin kuin aina sanotaan, että tai mä, mun mielestä, tämä kuulostaa tosi tyhmällä, että mun mielestä pieni, en mä sano niin loukkaantumiset, mutta semmoiset pienet haaverit vastoinkäymiset, sitähän tämä on. Sä alat nostaa paino, voimataso, sulla alkaa alaselkä huuta hoosianta, sit sä alat työskentelee sen kanssa, ja sit sulla tulee joku olkapääongelma, sit sä alat työskentelee sen kanssa, sehän on jatkuvaa sitä niin kuin tavallaan niin vastoinkäymisten ylitse pääsemistä. Eihän sitä tervettä päivää tuu nähtyä. Että ja silloin kun homma toimii, niin sitten kuitenkin niissä treenikivussa iltaisin ja miettii, miksi vitussa mä tätä teen niin vapaaehtoisesti. Niin. Elikkä sulla oli, anteeksi, mun oli sen henkilönimi, joka valmensi sua silloin alussa. Alunperin Tuukka Heikkinen. Tuukka Heikkinen. Hänkin saa edelleen CBBS. Joo, CBBS. Joo. Mä tiedän henkilön, kun mä unohdin nimen. Mä oon huono nimissä. Mutta sitten sama. Valmentaja. Nyt sulla on Bull Mentula. Onko sulla ollut kyllä välissä muita kavereita ohjaamassa? J.P. Pulkkinen. J.P. Pulkkinen oli 2020. Joo. Että silloin oli vuoden hänen valmennuksessa ja sitten Jari. Joo. Ja nykyään sä oot Tampereella asutuskelta. Joo, mä muutin Tampereelle aika lähelle vuosi sitten. Joo. Sä asut Tampereella, sä oot isosti, tai sun elämä on ainakin isosti tässä laissa mukana. Miten sun muu elämä, teet sä millaista työtä, miten sä saat sun oman elämän tähän kehorakennukseen pyörimään, koska tämähän nyt ihmiset, jos joku ihminen, joka ei kehorakennusta harrasta, niin mä selitän nopeasti, eli monet kuvittelee, että kehorakennus on sitä, että me käydään vähän salilla pumppailemassa painoa ylös alas, joo, mutta se on loppupeleissä aika pieni osuus niin kuin kehorakennuksessa, että me mietitään ehkä maksimissaan 5 tuntia viikossa siellä salilla. Että se on niin kuin ajallisesti tosi vähäisen. Puhutaan aina, että kehorakennus on 24/7 ja se vaatii niitä ruokia, sitä nukkumista, palautumista. Ylipäätään pitää mielen rentona, ettei stressaa turhista asioista. Niin mitä sun muussa elämässä sitten on? Sä et työskentelekö lajin sisällä vai mitä työtä sä teet? Niin siis, no koko elämähän sä tällä hetkellä tämä lajia, että duunina olen valmentaja Bulls All Outissa, eli teen siellä valmennuksia niin kuin kisajiin sekä ihan normikansalaisiin valmennuksia. Ja ohjaan paljon ja poseohjauksia teen myös. Ja niin kuin kaikki koostuu tämmöistä pienistä niin kuin puroista lajin ympäriltä, mistä joo, mä saan sitten elantoni ja miten mä vietän arkeni. Joo, no sehän että sopii sitten tosi hyvin tähän. On, on, siis sehän on ihan ideaalinen tilanne, että joo, on myös tämmöinen duuni, mikä ei hirveän fyysisen duuni, niin pystyy aika kovaa reenaamaan ja palautumaan. Ja ylipäätään on vähän lajin sisässä, niin mä tykkäänkaan sitä, että työskennellä lajin sisässä. Mutta oletko sä työskennellyt lajin ulkopuolella kuitenkin, että sä varmaan heti nuorena päässyt Bulls All Outiin valmentajaksi, vaan mitä oli ennen tätä? Tämmöinenhän on koulutuksena fysioterapeutti ja urheiluhieroja. No niin. Eli fysioterapiahommia on ollut yrittäjänä siinäkin, urheiluhierontaa yrittäjänä ja myös on ollut niin kuin, palkkalistoillakin. Että ne oli ja sitten on koko elämäni työskennellyt kaiken näköisissä niin kuin varastoissa ja tämmöisissä, mutta koulutuksilta viimeistään toi fysioterapia ja urheiluhieroja. Nyt on pakko, mäkin olen siis koulutettu hieroja ja tehnyt niitä hommia 3 vuotta, niin eikö kehorakennus muuttunut perspektiivissä aika paljon, kun sä olet ymmärtää ihmisen anatomiaa, lihaksia ja niiden toimintaa. Sitten kun sä olet sitä anatomiaa, lihasten funktiota, alat viemään sinne salille ja alkoi ymmärtämään, hei, nyt mä hiffaan näitä. Se on tosi, tosi, tosi iso avulias työkalu, jossa ymmärrät ihmisen kehon anatomista toimintaa. Joo, kyllä jokaisen kehorakenteen pitäisi opiskella anatomiaa, sanotaanko näin, että siinä vaiheessa, jos puhutaan esimerkiksi sitä selkäliikkeestä, kun porukka puhuu niin kehorakennuksessa paljon, että on paksuntavia ja leventäviä selkäliikkeitä, mitä ne oikeasti tarkoittaa ja mikä vaikuttaa mihinkin selän lihaksistoon, niin kyllä mun mielestä niin anatomian osaaminen on niin todella iso työkalu tässäkin hommassa. Joo, ja on se mun mielestä vähän noloa, että se niin
Eli jos et sä edes tiedä, mitä lihaksia sussa on. Niin kuin, no joo, joo. Mä treenaan selkään, okei. Okay. Mitä sä niin, niin. Etureisi, takareisi, rintalihas, selkä. Niin kuin, siellä on paljon muuta. Se on kyllä. Kyllä. Eli nyt sä treenaat luodedilla, eikö näin? Joo, kyllä. Luonnollisesti vähän on pikkulinnut laulunut Kohosen Tonin kanssa välillä treenailu. Onko sulla vakkarit porukkaa sieltä? Miten te pyörit treenit? No mä reenasin silloin, kun mä muutin, niin Bullin kanssa. Ja no siinä sitten mä sairastuin koronaan ja se veti mulla aika paskaksi nuo keuhkot, niin mä en kestänyt enää vetää niitä giant-settejä. Ei ollut mitään niin jakoa enää pysyä keuhkoilta mukana, se siippasi keuhkot aina. Niin mä joudun lähteä siitä reeniporukasta silloin poikkea ja sitten rupesin tekemään noita heavy-settejä sitten aika niin low-volumilla ja no... Siinä kävi itse asiassa sellainen, että mun voimantasot nousi aina tosi nopeasti, jos mä teen low-volumea. Joo. Ja vinopenkkiä tein. Mulla sarjapainot oli saassa 80 menossa. Niin... Vapaa vai smitti? Smitti. Joo. Ja tästä 80, niin 180. Niin se oli vikareeni, lämmittelysarjasta 60 kiloa, niin mulla repesi toi vasen rintalihas, onneksi ei pahasti. Mutta repeämä tuli tonne, ja nyt tuli toinen repeämä, kun taas jatkanut sitä low-volumea niin tonne vasempaan reiteen, niin nyt pitää muuttaa tässä reenityyliin. Että nyt mä reenasin Kohosen kanssa niin kuin kuukauden reilu, joku 6 viikkoa reenattiin, ja taas oli sama low-volumea ja 1-2 sarjaa per liike, ja mulla taas voimatasot ampui todella nopeasti ylös, ja se mitissä oli taas kyykys joku 250 kiloa, ja se oli ihan kuin paperi ja se kyykky, mutta toisen kohdalle kuuluu ritina tuolta vasemmasta reidestä ja se oli sitten siinä. Aa. Mutta nyt sen takia mä en pysty enää reinaa tuolla low-volumella. Että... Joo, nyt päästäänkin hyvää tässä. Mä voisin kaikki aika jeesustele, että kyllä se keho kestoisi lämmittele, mutta sä oot nimenomaan fyssäri ja sä tiedät vähintäänkin yhtä paljon kuin minä näistä. Niin kun nämä loukkaantumiset tapahtuu, miten sä lämmittelet? Ihan niin kuin, teet sä aktivointiharjoitteet? Venyttelet sä kauhean paljon, osaatko sä niinku hahmottaa, mikä sen aiheutti lopullisesti, että onko se vaan se, että sulla on liikaa kuormaa vai oliko se liikaa lievän palautumista, kyllä sä varmaan itse osaat niinku osoittaa sormella siihen heikkoon lenkkiin tässä. No joo, siis mä tiedän, se ei johtunut mistään lämmittelystä eikä palautumisesta, vaan se oli siitä, kun mulla toi vasen nilkka meni 2019, että siinä on liikkuvuus huono. Joo. Ja no sen jälkeen, kun tehdään kyykkyjä ja hakkeja, niin se nilkka ei ole aina periksi, niin sitten se ottaa liikkeen lonkasta. Eli lonkka nääntyy. Ja mulla oli tulehtunut tämä lonkka niin useamman viikon. Mä saan hoidettua sen tulehduksen, no, mutta se tulehdus on tietenkin harrastanut siellä osittain niitä rakenteita. Ja sitten lyötiin levyä paljon lisää, ja se oli sitten sen takia niin ei kestänyt sitä rasitusta. Eli periaatteessa nyt ei ole se reenityylikään, nyt se pääsyypää, mutta... Toi nilkka, kun se on ollut jo pitkään ja siellä on niin kuin luinen rakenne, mikä ottaa vasta, että se pitäisi leikata, että saataisiin kuntoon. Ai saatana. Ja mä en ole tehnyt sitä. Ja on koettanut liikkuvuusharjoituksella saada sitä kuntoon, mutta en ole saanut. Ja no okei, nyt mä haluan vielä kokeilla, että mä en mene jollekin osteopaatioita, kiropraktikoita. Pystyykö ne jotenkin tekemään sinne, mutta kun ei mikään mobilisointiharjoitus ei auta tuohon nilkkaan, kun niitä on hankittu monta vuotta ja yritetty, niin ei se liikkuvuus vaan parane, kun se on luinen rakenne vastassa. Yep. Kyllä, kyllä. Entäs se rintalihas? No, siitä mä en osas. Ei oikein osa mä siitäkin sanoa, kun sehän oli, mä olin valittanut Bullille pari viikkoa sinne, että mulla tuntui kroppa ihan saatanan kuivalle. Joo. Että niin kuin joka aamu joudun juomaan joku 2 litraa vettä, niin kun se rupeaa tuntua, että se niin kuin nesteytyy se kroppa, että se tuntuu, että se siis niin kuin toimii mitenkään. No tämähän oli sitten aamureeni. Mä menin aamulla reenaan tyhmänä ja lämmittelin sinä hyvin. Ja no okei, kroppa taas tuntui saatana kuivalle siinä. Niin sehän oli sen verran kuivat rakenteet, että se sitten nasahti sieltä, että se ei kestänyt sitä kuormaa, kun ei siellä ole sitä joustoa samanlaista. Mm-hmm. Niin mä veikkaan, että siinä se oli se syy, että kun mä olin valittanut jo pari viikkoa, että kuivaa kroppa, se ei millään mennä nesteytyä. Ja sitten kun tyhmänä lähdin aamulla reenaan, että olisi pitänyt lähteä vasta iltapäivästä, kun mä saisin aina nesteytyä sitä aina iltapäivässä. Joo.
Mä tiedän ton tyhmänä, hyvän jälkikäteen aina viisastella, mutta niin, tietysti kun sulla on jalka kaasuu, sitä on vitu vaikea ottaa pois. Tietysti, kun mennään ja sitten painot nousee, niin se on hana ja esin kehtaa hirveästi pilluilemaan. No en mä nyt tiedä, otetaan tänään vähän. Ei se, niinku, se ei vaan niinku kuulu, tietysti. Se oli se vitun tyhmässä kyykyssäkin just sama, että mä, niinku, mä sanoin siinä Kohoselle, että okei, tuntuu pieni painot tulla reidessä. Mutta vitut, ei se mitään ole. No sitten, okei, sitten taas tehtiin kahdella puolella sali, ja sieltä repäi jotain. Niin ihan... Mä oon saanut niin monta kertaa ton vitut, ja ei onneksi käynyt. Mutta niin kuin, että mä tiedän. Joo, nyt pitää jotain oppia, että mä oon puolen vuoden sisään revennyt 2 paikkaa. Niin jos käy, onneksi ei ole mennyt vielä niin pahasti, että se, okei, tuo rintalihas näkyy, reisi näkyy, mutta ei ne sitä flouta pilaa kuitenkaan kropassa, että... todennäköisesti. No tietenkin kireenä, mutta ei ole käynyt, että joki lähtisi pahasti irti ja menisi se kokonaan fysiikka siinä. Joo. Mulla on molemmat rintalihakset revennyt. Se on silleen balanssissa tavallaan. Kyllä. Mä en tiedä, miltä kun mäkin rakennan tästä nyt kun classic fysiikistä raskaaseen sarjaan prosessi menossa, niin miltä se tulee sitten näyttämään ne rintalihakset. Mutta täällä Brasiliassa on erittäin hyvät nämä plastikkakirurgit sun muut sen. Tiedät varmaan, että miehestä tehdään aika hyvännäköinen nainenkin tarvittaessa tällä. Niin. Ne osaat on aika hyvin korvattava. Niin kuin mä kävin itse asiassa tiedustelupaa niin kuin, semmoisessa konsultaatiossa, että pystyykö sanoa, joo, ei mitään. Että se on niin kuin, että hoidetaan se kuntoon puolen tunnin operaatio ja sitten sä 2 kuukauden varrena rinta, että that's fine. Mutta millainen se lopputulos on ja mä ehkä haluan rakentaa sen massan eka, katsoa miltä se näyttää kireenä ja sitten jos se ei niin kuin, on hyvä, niin se mä annan sille chanssin sitten korjautetaan sitten siinä, että kyllä. Että sehän pystyy kyllä sitten. Joo, eli sattumia on tapahtunut. Ihan vaan, kun sä sanoit, että ehkä pitäisi vaihtaa treenityyliä TMS, niin haluan vaan heittää pallon sulle vaan, että eikö kannattaa testaa niin kuin time under tensioni. Sehän nyt on sitten taas ihan päinvastainen, mitä sä oot, mutta mä oon tehnyt siellä jonkin verran, ja sehän on niin kuin superloukkaantumis vähän riskinen. Mä en osaa puhua suomen kieltä. Kyllä, niin. Loukkaantumisriskit. Ja tiedätkö, kun vinopenkissä teet vaikka tai missä ikinä, niin sit vaan hidastaa negatiivista, jännität sitä rintaa ja positiivisen mä aina puran nopeasti ylös. Mutta silleen mä oon tehnyt tosi paljon ja mä käytän sitä metodia myös todella useasti, kun mä valmennan ihmisiä, niin sillä on helppo opettaa ihmistä treenaamaan oikein, tiedätkö, että kontrolli hermottaa sitä. Niin ehkä jotain ton tyylistä kannattaa lähteä vähän tutkii, koska siinä ei tarvitse ainakaan painolla riehua. Niin, joo, siis kyllä mä olen tehnyt paljon sitä 4 sekunnin negatiivinen ja sitten 1 sekunnin positiivinen pito ja taas uudelleen. Kyllä ne voimatasot aika korkeat sille edelleenkin on. Ei, mutta me mennään 10 sekuntia negatiivinen. Niin, no se emmoisia, joo, no, siinä ei tarvitse. Ja sitten ei sun tarvitse toistoakaan. Ei se tarkoita, että jos sä olet kevyen paino, että sieltä tulee 15 toistoa. Jos sä pidät sitä 10 sekkaa, niin se on 5 toistoja. 60 sekkaa niin kestää. No kyllä, niin joo, sehän on 45-60 sekkaa, niin se on jo kova sarja. Että... Mutta kuinka tehokas se on, en lähde siitä sitten niin ottaa verkko. Itse teen D-yhittiä, niin se on mulla semmoinen taianomainen, mitä mä tykkään. Mutta No myös siirryttiin Jari sanoi suoraan, että nyt siirrytään Giant Setteihin takaisin. Mä oon tehnyt niitä nyt pari viikkoa. Mä oon aika paljon pyöristynyt siinä aikana, mutta saan nähdä, mitä se tekee. Mutta kyllä ne... toimii sinänsä mulle, kun mulla on kovat niin voimatasot, niin mä pysyn Giant-setissäkin käyttämään kohtuullisia kuormia. Joo. Se sen takia kyllä niin aika hyvin toimii, mutta katsotaan nyt sitten. Että mä haluan vittuilla tai mitä, mutta jos sanot, että keuhkot ei kestä, niin sä varmaan tiedät, että jos sä otat 10 rasvaa tuosta pois, niin se pelihän muuttuu ihan täysin. Katsoin se kuntokuva, niin sä oot vitun hyvin syönyt. That's the way to fucking eat, you know. Kattokaapa, miten Sami syö. Vittu, se ei ole äijä syönyt oikein, mutta niin kuin, että tuolla massalla, niin se on vitun raskasta liikkuu. On. Joo, mutta siis katson, mä tehtiin nyt Giant Setteja sillä, kun mä olin vähän pienemmissä rasvoissa. Juu. Mutta nythän mä oikeasti läskin. hyvin syöty. On syönyt, kun on koettanut massaa saa, ja on se tullutkin. Mutta joo. Me koetaan pitää paino tässä, että jos vaikka siistitys tuo kunto, että ei enää koeta nostaa painoa ainakaan tästä. Että... Joo. Onko sulla niin kuin kisasuunnitelmat tai lyöty lukko? Mä tiedän, että sulla jos kävi loukkaantumisia tälleen, voi vähän niin kuin, mutta ootko sä niin kuin päättänyt, onko se niin kuin ensi vuonna tai mitä sulla? Kyllä mä ensi vuonna lähettän niin, että ei mä enää
jarrutella, että se oli niinku tavoite alun perin ketä ensi vuonna, ja okei, se oli keväällä se tavoite, mä siirryttiin se syksyyn, koska mulla on paljon näitä takapakkeja, että mä niinku sairastelin tuossa puoli vuotta sen takia, kun asuin homekämpässä. Niin puoli vuotta meni aika niinku vihkoon sen takia, että mä olin niinku joka toinen viikko kuumeessa, niin niin siirrettiin sitten syksyyn ne tavoitteet. Joo. Ensi vuonna syksyllä on sitten tarkoitus. Joo. Siis että se on raskas sarja niin obviously, mutta meinasit sä niinku ulkomaille sit siinä samalla, onko mitään niinku... On tavoitetta, no... Eka käy vaan varmaan, kun religionit kesällä ja sitten syksyllä toi SM. Ja siitä sitten, jos SM:ssä pärjää, niin sitten ulkomaille. Mutta jos en mä pärjää SM:ssä, niin ei voi kiinnostaa lähteä sitten enää ulkomaillekaan yrittää. Että kyllä se kertoo sen verran sitä tasosta, että jos SM:ssä pärjää, niin ei sulla kyllä ole ulkomaillekaan mitään. Niin on mä niin nauran kanssa, että kun ei ole olemassa pienempää maata kuin Suomi vähän. Niin. Niin että se on niin se lähtökunto siinä vaiheessa. Mitä sä juot? Ei se bisse kuitenkaan. Ei, kun Pepsi Maxia. Vähän erinäköinen tuo tölkki. Joo, ei tule hirveästi nauttua alkoholia. Joo. Siitä puheen ollen, alkoholi, onko se ollut jossain vaiheessa osa elämää? Tiedätkö, oletko nuorena juhlinen, onko sulla ollut sellainen vaihe mennyt? Ja... No mähän kävin musiikkilukion. Kuopiossa on vähän semmoinen mainekin musiikkilukio, että siellä sitten niin otetaan. Ja tulihan sitä juotua aika paljon. Ja sitten oli tuossa 20-vuotiaana toinen vaihe, että silloin tuli otettua niin kuin joka viikonloppu. Ja sitten siinä kävikin sellainen, että tuli pahat sairastelukierteet. Osittain varmaan sen takia tuli ryypättyä niin paljon. Niin sitten mä lopetin sen ja sitten mä aloin podailemaan. Että sen jälkeen on hirveästi käyttänyt enää alkoholia, että kerran 2 vuotta. Mutta sillä kun otetaan, niin otetaan kunnolla. Suomalaiseen tapaan. Niin. Joo, kaikki poikkeaa. Sitten ei tee mieltä puolen vuotta enää uudelleen. Joo. Millainen, sä oot Kuopio, sä oot savolainen, niin kun just ollaan Kohosen kanssa puhuttu, kun hän on tullut savolaisena ja hän menee Tampereelle, niin millainen sulla se vaihto on? Tykkäätkö sä olla Tampereella? Onko se niinku place to be? Tamperehän on tosi niinku tunnettu niinku Suomen bodauskaupunkina, jos näin voisi sanoa. Niin tykkäätkö sä Tampereesta? Teillä on hyvä poppoa siellä ainakin Luodedilla. Joo, mutta otettu hyvin vastaan täällä. Ja no okei, murteista vittuilla ei enää niin paljon, mutta yleensä vittuiltiin niinku viikoittain siitä, mutta hyvä meininki on ollut, ja mä oon tykännyt Tampereesta, että täällä tää on aika samanlainen esimerkiksi rentokaupunki kuin Kuopiokin. Okay. Ei mikään turhan totinen, että bussikuskitkin on mukavia ja kaikkea tämmöistä, että muutenkin ei ole niinku semmoinen kusipää meininki ollut täällä, että on tykännyt kyllä Tampereella olla. Onko Luodedi? Mä en ole itse siis siellä ikinä treenannut, kun se tuli sen aikana, kun mä olin ulkomailla jo, niin tosi paljon on tullut kehuja, tosi paljon Luodedista. No, kyllä mä sanoin, että se, mitä mä oon käynyt kierrättä Suomen saleja, niin Suomen paras sali, niin kiistatta podauksen varsinkin. Ja on siellä niin kuin voimailuukin kyllä todella hyvät puitteet, että siellä on niin kuin todella paljon erilaisia tankoja, erikoistankoja ja kyykkyräkkejä, tosi paljon vetopaikkoja. Ja, niin sanotaan, että, ja sitten siellä on myös se voimamiespuolikin. Mä en itse tiedä sitä yhtään mitään, että onko se osa Loadedia vai onko se vaan niiden, sen porukan sitten juttuja, mutta siis tykkään kyllä todella paljon Loadedilla reilata. Joo. Ja siellä se henki on tosi hyvä, että niin kuin... Siis mä just tätä, just mä vähän niin kuin ajoin, niin kuin mä tiedän, että siellä on paremmat laitteet, mutta mikä se meininki on, että sä viihdyt siellä? Joo, ja siis se fiilis on tosi hyvä, että ei siellä, niin kuin, siellä ei ole mitään kyräilyä tai muuta, että mun rupesi Kuopiossa vituttaa se, kun piirit oli niin pienet, ja sitten siellä porukka kattoo vinoa ja supittelee selän takana, niin siellä pääsi olemaan semmoista, ei kiinnosta vittua, kun lähtee reenaan semmoiseen paikkaan. Niin tuolla ei ole todellakaan semmoista, että ei ole mitään semmoista juorunut meininkiä, että on tykännyt tosi paljon. Joo. Mä vähän kerron itsestäni, sä et mua niin paljon seuraa, mutta kun mä tulin Brasiliaan, niin tää itse asiassa sali Overall Gym, jonka paitakin mulla on aina pelkästään niiden vaatteet päällä. Mä tulin tänne, niin ne otti mut, tiedätkö, niin kuin osaksi sitä sali, ihan kuin tiedätkö, että hei, tervetuloa, sä oot tosi tervetullut tänne, ja sit kun mä halusin kuvailla välillä opetusvideoita, niin sanoin, hei, sä voit tulla tänne, kun sali laitetaan kiinni, sä oot olla täällä vaikka koko yön kuvailemassa kaikessa rauhassa, ja kaikki, niin kuin, tavallaan kun sinne salille meni, niin eikä 10 minuuttia piti käydä heti high five ja fist pumppeja kaikkien kanssa, vaikka mä vittu olisi puhunut kieltä, tiedätkö, mutta niin näytettiin peukkuja, että se meininki oli tosi hyvä ja kaikki tuli aina taputtaa olkapäälle ja tällä. Ja
se meininki oli niin hyvä siellä salilla, niin sitten tavallaan meillä alkoi lähteä se, niin kuin, että me oltiin tykkään brasseista. Mä olin, hei, pitäisikö vaan jäädä tänne, kun maailma oli ihan persästä covidin takia, ei voinut reissa ja rokotteet ja rokotepassit ja tälleen. Niin mä olin, miksi me lähdetään tuonne, kun ei siellä voi mitään tehdä, kaikki on kiinni. Miksi se vaan jäädä tänne? Tavallaan okay. Se salin yhteishenki, että sekään sali ei ole niin kuin ehkä laitteiden puolesta paras planeetalla, mutta se meininki siellä oli tosi hyvä. Sitten mä muutin tiedätkö, tänne toiseen kaupunkiin. Parin tunnin ajomatkan päähän. Paljon isompi sali. Ihan vitusti miljoonia laitettu, tiedätkö, kiinni siihen. Hammer strengthi kaikki. Joo. Siellä on 50 juoksumattoa, tiedätkö, rivistyylillä. Ja me tultiin sinne ja mä sanoin, että tämä on hyvä meininki. Että siellä on itse asiassa Eduard Correa, joka on ollut 212 olympiassa kakkosena. Ja mä menen sinne ja meitä ei otettu vastaan samalla tavalla. Me itse asiassa vähän niin kuin lennettiin jopa pihalle sieltä, koska mulla ei ollut maski aina just oikealla tavalla mun naamalle. Saatoin vetää sitä vähän tuolle leuan alle, tiedätkö, kun kyykkäilin. Niin, ja niin. Siitä tuli sanomista, sinne sanoi, että mulle vaan jossain vaiheessa, että sun pitää tuota maskia paremmin naamalla tai sä voit lähteä pois täältä. Sitten mä vaan otin maskin pois, mä lähden pois vai. Siinä mä laitoin omaa kämppää omaa salilla, rahaa vaan palamaan ja treenaan yksin omaa salilla ja pystyn irti ottaa aika hyvin siellä, kun ei tarvitse miettiä, mitä joku ajattelee tai kattelee siinä. Mä voin huutaa vittu saatana perkele, paukuttaa vaan maasta vetotankoa sinne lattia ja naapureilla vittu ikkunat helisee, mutta ei nekään ole moksiskaan siitä. Että se yhteisenkin on aika iso osa mun mielestä. On. Niin se on se varmaan töissä siinä sama, että paska duunipaikka voi olla hauska paikkakin, jos siellä on hyvä porukka. Ja hyvä duunipaikka voi olla perseestä, jos siellä on kaikkiaan kyrpiä. Joo, kyllä mäkin viihdyin paljon, niin kun mä olin Gigantin varastolla jossain duunissa, niin sieltä oli vaikea lähteä poikkeen sitä, kun se työhenki oli niin hyvä. Joo. Se porukka, mikä siellä on, niin, se, niin kun sä viihdyt siellä, kun sä jatket on niin jes siellä, niin se on vaikea lähteä semmoista paikasta poikkeen, vaikka se niin kun ei ole ehkä mikään unelmaduuni. Joo. Siis ihan niin kun semmoinen se yhteishenki ratkaisee niin paljon myös töissä, kuten salillakin. Että jos salilla on hyvä jengi, niin ei sinne tarvitse maailman hienompia laitteita. Joo. Onko teillä, kun sä nyt Bulls All Outin, Mä en valitettavasti, haluaisitko vähän selittää sitä, miten se toimii, koska mä en edes tiedä, miten Bulls All Out toimii, ja voisitko kertoa mulle vähän sitten ja niin kuin porukasta ja siitä työyhteisö, niin kuin millainen se teidän tiimi on, miten se toimii, mä en yhtään niin ymmärrytä. Tai Bulls All Out on, niin kuin, siellä on se BAO, niin kuin verkkovalmennus, missä on niin kuin, se ei ole yksilön valmennus, vaan se on niin niitä valmisohjelmia, valmis treenipaketteja. Ja sitten on olemassa tämä yksilön valmennus, joka on one to one, missä on niin valmentajana Jari, Ronnie, Teemu, minä ja Sini tekee myös vissi osa. Et siellä on niin sitten henkilökohtaiset valmentajat kaikilla. Ja sitten siellä on vielä olemassa tämä vaatuvan, eli se on niin vähän niin lifestyle-valmennus, missä on niin Jari, minä ja Sini sitten tekemässä niitä. Että siinä se viikkotahti ei ole niin samanlainen, mikä henkilökohtaisessa valmennus on, että joka viikko raportti näin poispäin. Että se on niin 3 viikon välein. Eli lifestyle on siis niin kuin, vähemmän vakaville. Niin, se on. Joo, ei ole pakko niin lähteä, ei ole pakko mitä kisatavoitteita, okei, ei ole vaan tuvanissakaan, mutta se, että sä voit olla se yleensä kerran kuussa raportointi, että se ei ole niin tiheä, että sä et välttämättä tarvii niin tiheitä, niin kuin vaan tuvanissa tarvitaan. Kyllä. Se, niin kuin, se vähän niin kuin, mä sanoisin, että mä puhun siitä, että se on vähän niin kuin lifestyle-valmennus, se on paljon niin kuin tämmöisiä, jotka tykkää treenata kovaa tosissaan, mutta sitten ei ole välttämättä mitä kisatavoitetta tai niin kuin sen suurempaa tavoitetta. Joo. Että se on niin kuin ehkä heille suunnattu enemmän sitten. Joo. Oletteko te valmentajat paljon tekemisissä toistenne kanssa siinä työn ohessa, vai onko teillä paljon niin kuin omia asiakkaita sitä, että mä voin hoida tämän kaverin? Ja siis mehän ollaan siellä Bullin toimistolla, se on Lodin yläkerrassa. Joo. Se on niin kuin hyvä paikka, siellä on Jari, minä, Teemu ja Sini. Ronni on sitten, mä en tiedä missä Ronni tekee hommia. Anteeksi, Teemu Niemi. Joo. Niin, joo. Niin me ollaan siinä toimistolla ja no joka päivähän me nähdään siinä ja keskustellaan asiakkaista ja vaihdetaan näkemyksiä. Ja niin kuin hyvä porukka siinä, millä tehdään sitä duunia ja vaihdella näkemyksiä. Ja sitten se Ronni, mä en tiedä missä päin Suomea se vaikuttaa, vissessä Porissa tai porukassa. Ronnie, Helsingissä. Ai joo, okei, okay. Mä en tiedä. Helsingissä tai Helmäkin. Joo. Mutta siinä joo, sillä porukalla tehdään siinä sitten hommia ja sitten mä käyn myös ohjaajassa ja salilla sitten ja käyn siellä muutkin. Mutta. Joo. Okei, okay. Sulla on selvä tavoite ensi vuonna lavalle, katsotaan miten se menee. Ja
sanotaan, että sun ura vielä jatkuu 10 vuotta ja näin. Mitä sitten? Mitä sitten? Sä oot tämän musiikkijutun, eli sä soitat jotain soitinta. Mitä sä teet? Tämä on sama kysymys, kun kysyttiin Matti Nykäseltä, että mitä sitten mäkihyppyn jälkeen, tiedätkö? Mitä sä teet kehorakennuksen jälkeen? Tämä ei ole loppuelämän juttu, me tiedetään se. Tai voi olla toki lifestyle ja näin, mutta niin kun, ootko sä suunnitellut? Onko sulla mitään niin kun, toista on. Semmoista? No siis munhan piti lopettaa kehorakennus jo 2020. Että mulla oli tavoite silloin, että mä pääsen finaaliin, mä lopetan kehorakennuksen, koska mä en nähnyt itse potentiaalia, että musta olisi ammattilaisesta tai mitään muuta. Ja siinä kävi sitten sellainen, että Tommi Heinonen menikö se nyt 1 vai 2 pisteen eellä finaaliin mun edellä. Eli mä olin 7. Tommille 6. Joo. Niin se jäi kaivelemaan aika pahasti siinä ja sitten mä ajattelin, että no, pakko vielä kerran. Mutta mun ei ollut tarkoitus kisata 2021. Kun siinä kävi elämässä aikamoisia muutoksia ja mentiin aika diippiin. Sitten Jari vähän puolipakosti vei mut kisoihin silloin ja tuli kisattua silloin. Ja sitten oli 4. No sitten Jari sai vähän niin kuin uskomaan omaan potentiaaliin, että voisi olla vähän pitemmällekin vielä. Että sehän on niin kuin Suomen mestaruuteen asti. Sitten mä annan taas itselle, että one more time. Eli kokeillaan vielä kerran sitä, että päästäisikö Suomen mestaruuteen ja mahdollisesti kokeillaan sitten, jos tulee Suomen mestaruus, niin sitten mä lähden kokeilemaan ulkomaille, mutta sitä ennen nyt turha miettiä sitä. Mutta tavoitteena olisi sitten, että jos Suomen mestaruus, niin sitten seuraava tavoite kokeillaan pro-kortti, mutta mä oon kehittynyt aika tasaiseen tahtia tässä, niin kehorakennusta en vielä lopeta ennen kuin on nähnyt se, mihinkä se potentiaali riittää. Ja kehorakennuksen jälkeen taas no varmaan näitä valmennushommia, että en mä osaa tästä lajista enää poistua, kun mä tein tätä niin pitkään. Että todennäköisesti tässä sitten koitan pysyä lajin parissa kuitenkin hommissa ja niin jakaa sitä omaa tietämystä ja virheiden kautta oppimista muille, että muut ei tekisi samoja virheitä, mitä itse on tullut tehtyä. Että siinä on sitten se pakosuunnitelma, enkä mä tiedä, saattaa ne paljon muuttua ja todennäköisesti muuttuu, ei mikään tässä elämässä mene niin kuin sä suunnittelisit. Mutta meinasit sä enemmänkin sitten, että sä alkaisit laittaa niin kuin bisneksen pariin enemmän sitä energiaa siihen valmentamiseen, eikä sitten, että johonkin se tämä hirveä tuli ja palo, mikä sussa on, kun sä teet ja omistat tämän lajille niin paljon, niin mihin sä kohdistat? Onko sitten se valmennus ja duunio vai onko sulla sitten joku? Niin, se just, mä oon semmoinen ihminen, että mulla on pakko olla päämääriä, pakko olla tavoitteita. Että jos mulla ei ole niitä, niin mä jään kelluun ihan vitu tyhjän päälle, mä en tee mitään. Niin mun pakko lyyvä myös niin kuin tämän jälkeen itselleni jotkut tavoitteet. Se sitten aika näyttää, onko se valmennuksessa, vai onko se sitten ihan muissa hommissa, vai onko se jossain oma skidihamma on hommimassa tai missä, en mä tiedä. Haluaisitko lapsia? Kyllä mä oon aina halunnut, mutta riippuu löytääkö sitten semmoista, joka vittii ne minun kanssa tehdä. Niin, runkkaamalla se onnistuu. Ei, se on vähän vaikeeta. Niin. Elleikä pankin tallettamassa antaa muiden tehdä lapset. Niin, se on sitten toki joo. En tiedä, miten se muuten toimii. Voiko Suomessa tehdä silleen, että jos Sami nyt haluaisi vaikka lapsen, ja voiko joku nainen sitten sen niinku tehdä? Emme kuin joissain maissa ole sillä lailla, tiedätkö sä? En mä usko, että moni mun geenejä haluaa. Että. Ei, mutta on se hosti tavallaan, että se tekee sen raskauden joo. sulle ja sitten luovuttaa tavallaan. On, näitä, siis joo. Mutta tämä tekee, niin kuin, yksi mun tuttu on tehnyt näin. Okay. Eli itse asiassa Brasiliasta taisi tulla se lapsi. Brasiliasta, niin. Että siellä niin kuin, oma siemenestä Brasilia lapsi sieltä sitten takaisin Suomeen. Että se on siellä hostassa sellainen se oman kroppansa. Okay. Että kyllä te niin kuin, pystyy tekemään niin kuin, sitten Suomenkin. Joo, mutta joo, ei, se ei ole opti. No mä voin aika kysellä tuosta naapureita, jos joku joo, ei tarvi. Mä haluan palaa vähän backiin kehorakennuksen intentio, kun sä oot tosi raat tavoitteet laittanut kisaan. Eli onko se sun ajatus nyt se, että se on se kisaaminen, on se sun kehorakennusstatementti tai se sellainen niin kuin intentio, eikä koska mä vähän pohjustan, koska mä näen sen sillä lailla. Mä tiedän, mitä mä teen kehorakennus. Mä haluan luoda itsestäni tietyn näköisen fysiikan, ja sit mä haluan
ottaa hienoja poseerauksia valkoisella taustalla ja tehdä tällaisia mustavalkoisia anatomisia kuvia, tiedätkö? Ja tämä on se keho, jonka mä rakensin, tiedätkö? Et se on se mun kakku. Ja kisaaminen on vaan kirsikka siinä päällä. Et no viedään sitten sinne lavalle. Et mä tykkään kisaamisesta ja esiintymisestä ja mä nautin olla siinä. Mutta se kisaaminen ei ole mulla sellainen, niin kun, että jos mä pärjään, niin tää loppuu tavallaan. Et mulla on se niin kun ajatus, mitä mä haluan luoda. Se on taideteos. Ja sit kun mä oon sen luonut, niin luonnollisesti sitä ei ylläpidetä, vaan mä loin tämän prosessin ja mä otan sitten hienot kuvat ja se voi olla sitten se mun niinku statement ja tavallaan se mun saavutus. Mutta onko sulla nyt ihan täysin selkeä, että se on se kisa menestys ja näin? Koska mä vähän perustan vielä, koska sähän et loppupeleissä, jos sä menet vaikka raskaaseen sarjaan amatööritasolla, sinne voi tulla kuka tahansa vastaan. Esimerkiksi tämä Klitsko-tyyli, tiedätkö, niin kuin, että sinne et vaan yhtäkkiä tulee Mr. Olympiatason äijä, ja sitten, no sori Sami, sä nyt voittanut tänä vuonna, kun tuli tällainen vitun mörkä sinne. Sä et voi vaikuttaa muiden ulkonäköön kuitenkaan kuin omas vaan. Joo, siis no, mä en sellainen, niin kuin, kisaaminen ei ole mulle se, niin kuin se suola, vaan tuo treenaaminen itsessään. Mä nautin sitä treenaamisesta, sitä prosessista, että pystyn kehittämään itteni. Okei, mä tykkään nostella niin kuin, isoja painoja. Mä tykkään saada se jotenkin itselle niin kuin, tuo mieli hyvä, että sä pystyt niin kuin, grindaamaan niitä painoja eteenpäin. Mutta nyt sitten jos mä päätän, että mä haluan kisata, niin siis okei, mulla on semmoinen drive sitten siihen kisaan, että se on se mun päämäärä ja siihen tehdään kaikki, mitä tarvitaan. Ja se on niin kuin monesti ennen kuin reenille lähdetään, niin mietitään, että miksi me tehdään tätä. Ja sitten saisi niin kuin kaiken sitä irti, mutta ei mulla itsellä ole semmoista, että mä haluaisin joku tietyn fysiikan rakentaa. Että mä ehkä haluan mieluummin rakentaa semmoisen fysiikan, mitä se tarvitsee. Että se voi pärjätä. Mutta sitten jos se kisaaminen ei, niin en mä tätä kehorakennusta niin kuin aio sitten jatkaa muuta kuin että ylläpitävästi. Että se on sellaista niin kuin oma mielen kannalta, kun se on niin kuin mielelle tosi tärkeä itselle, että voi hyvin tuo treenaaminen. Niin sitten varmaan joku 3-4 jumppaa viikkoa ja sitten ehkä vähän isimpää. Ei ole niin raiskausta mitä nyt. Ja toi, niin kuin just kun sanoit, että sä aina mietit siellä salilla tai sinne mennessä, että miksi tätä tehdään, niin en mä pystyisi noita mun jalkareineja tehdä, jos ei mulla olisi tosi tarkkaa tavoite. Ei mä, ne on ne ensimmäiset, noi niin kun, toi intensiteetti tippuu ihan ekana pois siinä vaiheessa, kun mä päätän, että okei, nyt vähän niin kuin, että kyllä mä tietenkin reenaan näin, mutta niin kun, ei sellaista, niin kuin, tiedätkö, että mä vaihdan, että se kypäränkin päähän, kun mä menen kyykkään, kun mä tiedän, että sillä voi lähteä taju, niin kuin, että se kypärä tippuu ekana sieltä pois siinä vaiheessa, tiedätkö, että niin kyllä se on semmoista raiskausta rupeaa olemaan, että ei sitä niin kuin enää mielellään sitten tee, että mutta just kun se on tommoinen tavoite, niin sitten sä tiedät, miksi sä sen teet. Jep, kyllä. Elikkä Sami bodaa, sen jälkeen Sami tekee lapsen, sä lähetät mällit tänne meikäläiselle, mä hippiffan ne naapurille tosta sitä. Joo. Sillä on suunnitelma. Ja sit sä alat valmentamaan. Ja valmennan sitä skidissä seuraavan kehon rakenteen. Niin, se on sitten joo. Pistät sen sitten voittamaan ne Suomen mestaruudet, mitkä jää sulta. Kyllä, siis puraa se oman paha oloni siihen. Massa gaineri heti tutti pulloon vaan. Joo. No niin, onko sulla jotain lopputoivotuksia tutuille sponsoreita tai jota sä haluaisit kiittää? Joo, sponsoreita tällä hetkellä on nyt toi Bulls Olautin lisäravinteet. Se on kyllä, siinä on hyvä, että oot kokeillut lisäravinteita. En ole. Mitä teillä se on? No. Siellä on aika kattava valikko. Siellä on, niinku, siellä on itse asiassa semmoinen pre-intra, se käy molempiin, niinku, missä on niinku kombo, noita, mitä tarvitaan, niin kuin beta-alaneet, kreatiinit, niin aminohapot tällä lailla. Sitten siellä on ne kaikki protskut, palkkarit, aminohapot, kreatiinit, glutamiinit, vitamiinit, jotka on oikeasti niinku hyvät kombot, zetamaat. Siellä on niinku omegat, kaikki semmoiset niinku perustarvittavat aineet. Joo. Ja sitten ne on niinku sellainen hyvä, että niinku, niissä jo, mä en osaa nyt selittää niin tarkasti, mitä Jari osaa selittää, mutta siis niissä on sellainen, että ne joka erä niinku labrataan, että niissä on varmasti se, mitä niissä sanotaan oleva. Mm-hmm. Eikä se ole niinku sinne päin, vaan ne arvot on oikeasti niitä, mitä se sanotaan. Joo. Tämä on aika hyvä, no Suomessa on sanottu niinku yleensä oletetaan, että purkis on, mitä siinä sanotaan, mutta täällä Brasiliassa ei tiedä, että se on vähän semmoinen, että jos haluaa luotettavaa, niin pitää ostaa amerikkalaista brändiä, että täällä ei semmoista seurantaa sillä tavalla. Joo, ja sitten noissakinhan saa Suomessa olla joku tietty heittoprosentti,
Mä en muista paljon se on, että siis saa olla se heittoa, mutta okay. Sitten voi Labretannissa ei ole sitä heittoakaan. Okei. Okay. Joo, joo. Jari osaa selittää sen paremmin. Mä oon vaan kuunnellut, mitä Jari puhuu niistä, mutta puolethan niistä menee ohi. Ja saa... Entä sitten se tärkein, eli maku? On. Kyllä mä tykkään niistä mausta. Että... Ainut, mikä ne on niin ihan hirveän maku, on toi yöprotsku. Se on, no, niin se sellainen... on vaan kasein. Se on varmaan se kasein. Ei se ole sekään, mutta siinä on niin paljon niitä vaikuttavia niitä aineita, niitä, mä en muista mitä kaikkea siinä on, mutta siis ne aineet puskee läpi. Se Jari sanoi, että siitä ei ole mitenkään hyvän makuusta muuten, että se oli pakko laittaa protskua ja niin sellainen vanhan kaukaan maku, että se pystyy edes juomaan. Onko se paksu? On, mutta sitten maidon kanssa on ihan ok. Ja itse asiassa mulla on unilääkkeet ennen, mä en nukkunut moneen vuoteen, ehkä 2 tuntia yössä, oli tosi pahat uniongelmat. Niin mä pääsin tuollain yöprotsulla ZML ja CBD-öljyllä niistä ongelmista poikkea, ettei tarvitse käyttää unilääkkeitä enää. Ootko sä kokeillut GABAa? Oon. Mulla on GABA, on, mä otan GABAa ja L-teaniini yhdessä ja sitten magnesiumia. Siinä on L-teaniini siinä yöprotsukossa. Okei. Okay. Ja on mulla GABAa ja ashwagandhaa myös, mitä mä otan. Että mulla on aika monen kombo siinä yöksi. Että... Entäs ashwagandha? Kerro siitä. Mä en ole itse kokeillut sitä, mutta tosi moni mun ystävä keurakentaja on kehunut sitä niin kuin tosi paljon. Niin kerro omat mietteet. Stressitasoihin tosi niin kuin hyvä. Että se oikeasti, niin kuin, jos on stressaava elämäntilanne, mä suosittelen ashwagandhaa kokeilemaan. Mä otan itse sitä aina niin kuin, no okei, yöksi vaan, mutta jos on tosi stressaava, niin se niin kuin aamuilloin pystyy ottamaan, riippuu miten maha kestää. Mutta kyllä mä oon huomannut itsellä ja monella valmennettavalla, että se oikeasti stressitasoihin auttaa ja uniin. Okei, mä ehkä voisin ottaa, koska mä yritän välttää stressiä ja tälleen, mutta mä pyöritän aika isoa työkompleksia. Ja sitten se, kun mä saan 300 viestiä somespäivää, ja sitten siellä on 25, se on vaan pieni pippeli, tiedätkö, niin sitten se tulee semmoista, niin kuin, tätä pitää purtaa läpi, niin varmaan voisi ehkä vähän jeesata siihen, että jaksaa tuota someekin plärää paremmin. Joo, kyllä mä tykkään käyttää sitä. En mä käytä sitä ympäri vuoden, mutta sitten jos on stressavaa ja jakso ja tällainen, niin sitten mä käytän sen mukaan siihen. Joo. Entä se CBD, niin sä huomaat siitä, että keho tykkää oikeasti. Jääkö sulla pöhnäinen olo siltä tai mitään? Ei. Mä otan sen yleensä niin kuin, 8-9 aikaa illalla treenien jälkeen. Ja sitten se lähtee siitä vaikuttamaan. Niin yleensä illalla tulee semmoinen rauhallisempi olo jo. Ja sitten mä nukahan aika helposti sen kuuluu sitten. Okay. Mutta ei mulla tule sitä yhtään mitään pöhnää. Että se ehkä semmoinen vähän rauhallisempi olo tulee. Ja, mutta oon kokenut hyväksi aineksinkin. No niin, mahtavaa. All right. Pistäkää kaikki ihmiset Sami seurantaa, jos kiinnostaa Samin valmennukset, niin description boxista löytyy Samin tiedot, totta kai Samin yhteyttä. Käykää seuraamassa ja tukemassa suomalaista kehorakentajaa, joka se voittaa Suomen mestaruuden ensi vuonna, ja sitten se menee maailmalle ja hakee pro-kortit. Mun mielestä, mä vaan haluan sanoa tämän sen takia, koska kun Suomi menee pelaa jääkiekkoa. Me ollaan, yeah, go Suomi! Mutta sitten, kun joku suomalainen kehorakentaja ulkomailla kilpailemassa, niin suomalaisetkin on silleen, se on lähinnä dissausta silleen, että... Joo, miksei me voidaan olla ylpeät sitten, hei, meidän poika on tuon reenannut ja edustaa meitä tavallaan, että Niin. Mut se on niinku, kehorakennus on aika brutaalinen laji, varsinkin niinku nykyään internetissä, että se on niinku kuka tahansa, niinku yleensä on niitä niinku niitä koiria, jotka haukkuu internetissä. En mä koe sitä yhtään mitenkään niin kuin pahasti, mutta joillekin se menee ihon alle sitten, että ne kärsi sitä, tai ei kestä sitä kommentointia, mitä se tulee netissä, että joillain se ei sitä oikein sovi. Niin, ja sitten siinä on ehkä myöskin se perspektiivi, että sanotaan, että Sami heittää hienon most muscular posarauksen, kaikki näyttää vitun hyvälle. Sitten siinä kuvassa, vaikka kuvakulmasta tai valjaskaron puolesta, pohkeen näyttää pienelle, ja joku kommentoi, onpas pienet pohkeet, että se on se yksi pieni asia, mihin sitten takerrotaan, eikä se sanota, että vittu mitkä reidet, vittu mitkä kädet, vitsi mikä kireys, että just se, niin kuin se yksi koetaan löytää, että jos sinä kuuntelee joskus näin joku kuvan, ja tälleen, ja sun ajatusmalli lähtee heti ekana se johonkin negatiiviseen, ja tälleen, yrität tuoda sitä pinnalle, niin se vähän niin kuin pohjautuu omasta minäkuvasta, koska jos sä oot tyytyväinen itsesi kanssa, niin sä pystyt silloin myös olla onnellinen toisen ihmisen puolesta. Että sitten jos siinä kehorakennuksessa myöskin on
lihaksia ja sitten tämä on aika maskuliininen laji, niin siinä voi tulla tosi helposti alemuskompleksia toiselle ihmiselle, kun tiedät sä. Sitähän se on joo, vähän joo. Niin kuin, että siitä se varmaan johtuu, mutta siitä taas me mennään kehonrakennuslavalle alasti näyttämään meidän kehoa, niin me vähän niin kuin toivotaan myös sitä kritiikkiä, että, joo, joo. Että se vähän niin kuin kuuluu musta ihan terveellä tavalla. Kyllä, kyllä, mutta tulikin mieleen, että pitää pohketa ottaa vähän enemmän kreeniohjelmaa. Mulla oli jo sidottu geenelle ja sanotaanko näin, että jossain vaiheessa reinsiin taas jää vähän vähemmälle. Mä itse asiassa huomasin, tai mä sain mun pohkeet kasvamaan vuosien jälkeen vasta, kun mä aloin vaan menee salille 2 tai 3 kertaa viikkoon tekee pohkeet. Mä asuin salin vieressä, mä olisin, että okei, nyt mä menen aamu tekemään pohjareenin, kestää 20 minuuttia, mä laitan kaikki energiat, palkkarit, intrat siihen, sitten mä menen kotiin syömään, palaudun, 5-6 tunnin päästä mä menen tekemään rinnan ja ojentajat. Mutta mä menin vaan sinne tekemään pohkeita, keskityin kaiken energiaa vaan siihen. Niin ihan ne alkoi kasvamaan. Useasti valitetaan, niin kuin, että ei mun pohkeet kasva, vaikka mä reenaan. Sitten kysyy, että no miten sä reenat? No mä tein yleensä pohkeet seisten koneessa 3x15, sitten istuen koneessa 3x15 tälleen. Sitten kysyt, okei, no miten sä reenat hauksi? No aluksi mä teen Scott House käännön, sitten mä teen siihen megasarjan tommoseen, sitten mä teen drop-sarjan tohon, ja sitten mä teen siihen semmoisen megasuper, että sitten tulee hirveet strategia niille hauiksille. Ja sitten, no, miksi te teet tota samaa niille pohkeille? Niin, kuin, niin ja pohkeet on yleensä suoraan, niin kuin, että milloin sä teet ne pohkeet, niin jalkareinin jälkeen, kun oli mitään. Niin väsyneet. Ei vittu mitään erikä, jos sä läpyttänyt ne pohkeita siellä. Kyllä, siis itse asiassa mullakin on nyt tällä hetkellä tuon treenit, niin mä teen niitä giantteja, niin mulla on niin onnellinen asema, että mä pääsen reinaan aamulla, pääsen reinaan iltapäivällä, niin mä teen esimerkiksi kädet, mä reinaan hauvikset aamulla, iltapäivällä ojenteet. Okei. Okay. Että siellä ne on lyhyitä reinejä, mutta tota, niin saa enemmän olettua tehoa. Joo. Että se, että kun kyllä se vetää aika paski, jos sä vedät 3 rundia giantteja hauviksille, niin oot sä jo aika niin kuin hengästynyt siinä, sen jälkeen lähdet ojenteja tekemään, niin että sä saa samaa tehoa sinne. Niin voisi periaatteessa ottaa tonkin, että kävisi 2 kertaa viikkoa tekee pohkeita erikseen. Niin, 2 kertaa viikkoa se varmasti ajaa jo asiansa. No joo, jo 2 varmaan se ihan ok, että riittää. Kurve tekee kunnolla ne just. Nimenomaan. All right, laitetaan wrappiin. Kiitos Sami, kun tulit vieraaksi. Kiitos, kun sain olla. Ja ollaan yhteyksissä. Kiitokset kaikille. Joo. Nähdään ensi jakson parissa. No niin. Tervetuloa Kyykyn oppitunnille, varmaan koko koulun tärkein oppitunti. Latissimus dorsin funktio kuitenkin jatkuu edelleen näin paljon. Eli tämä puuttuva liikerata sun kannattaa huomioida aina jokaisessa treenissä. Heti kun sä saat sen supistukseen, päästä kädet irti, pidä itse sitä staattista pitoa ja kontrolloi se negatiivinen. Kun olet saanut sarjan suoritettua, mun erittäin hyvä salainen kikka, miten sä saat sun lähentäjät kehittymään, jos sulla sattuu olemaan vaikka kitukasvuiset lähentäjät, niin nouse heti tästä lähentäjäkoneesta ylös, käänny vaikka se lähentäjäkoneen taakse, ota erittäin leveä asento. Lähdet suorittamaan niin sanottua spagaattia tai splittiä. Niin ajattele kyynärpää kohti kylkeä, niin tällöin latissimusdorsi aktivoituu.